Там бо вас алгавуй колмас тосто коговеня Николай Рыбакова нимене театру фестивали. Сих ухтуй карелан канзалене театруги. Фестивали ядку кахтендех, кюменендех, нелендех, певесах ораскудо. Там бо ван друамо театран лавал, миян артистат озотетах Валентинан певю спектаклин. Yhdentenä toista toukokuuta Tambovissa alkaa 13. Nikolai Rybakovin nimeä kantava teatterifestivaali. Siihen osallistuu myös Karjalan kansallisteatterin näyttelijöitä. Tambovin valtiollisessa draamateatterissa he esittävät Valentinan päivän näytelmän. Se pohjautuu Ivan Verpaeven kirjoittamaan teokseen. Sen pääaiheena on rakkaus, joka voittaa kaiken. Näytelmän ohjaaja on Maksim Sakalov. Hän teki ensi esityksen vuonna 2017. Tästä lähtien näytelmä on niittänyt yleisön suurta suosiota. Sen lisäksi esitys sai arvostelijoiden korkean arvion. Näytelmä pääsi suosituimpien esitysten listaan ja sai korkeamman tasavallan Anjerskaja Maska eli Äänisen naamio 2019 teatteripalkinnon. Samalla näytelmä sai teatteriarvostelijoiden erikoispalkinnon nykyaikaisesta kielestä draamateatterissa. Teatterifestivaalilla arvostellaan ennen kaikkea näyttelijöiden esiintymistaitoa, sen omaperäisyyttä ja ainutlaatuisuutta. Festivaalin raatiin kuuluu tunnettuja venäläisiä näyttelijöitä sekä teatteriarvostelijoita. He valitsevat kaksi voittajaa. Toinen saa paras vuoden 2019 miesnäyttelijäpalkinnon ja toinen paras naisnäyttelijäpalkinnon. Kilpailunäytelmien esittämisen lisäksi festivaaliohjelmaan kuuluvat taiteilijavierailut, työpajat sekä teatteriesitykset.